Katso tervis, ystäväni. Tuossa on Ritari S:n auto. Ja mitä ihmettä? Sehän sylkee kivitalon kokoisia kuvia. Niin tekee. Tuo härveli olisi tehnyt Napoleonistakin ihmisen kokoisen. Niin olisi. Hei, tuossa on jokin kyltti. Mitäköhän siinä lukee? DMP:n uusi tasotulostin. Tulostaa mitä vain ja mille vain. Jätti kokoisena. Tuollahan voisi peittää vaikka Norjan suurlähetystön. Tehdään sen päälle vaikka iloinen hiirikirahvitapetti. Hyvä idea. Niin on. DMP on markkinoinnin toteuttaja. Postimerkistä talon kokoiseen ja yhdestä kappaleesta 100 000. DMP.fi. DMP jättää jäljen.